Aloitukseen. Takana Shalon, kiekko menee Rafalskille. Ja laukaus lähtee, Toskala taistelee, mutta ei taistele enää. Sihvonen 1-0. 17 pelattu ja halli räjähtää. Rafalski ampuu. Toskala ei pysty pitämään kiekkoa, siinä on Sihvonen täysin yksin tekemässä maskia häirintää. Ja kun Ilveksen puolustajat ovat ties missä, hän pistää paluukiekon maaliin. Käsittämätön virhe Martti Järventieltä tosta. Hän on... Ja Vaastenan, niin, oli juuri jatkamassa, että Vaastenan antoi sitten Nikolle tuolla vähän niin kuin kyytiä siitä kimmastuneena, mutta ihan lain rajoissa. Viitakoski. Ja sitten paikka Mattilalle. Mattila ampuu tasoituksen. Siinä tulee paikka, kun puoli vahingossa Hannu Mattilalle. Kiekko pomppii ja Mattila vetää siekailematta tasoituksen ajassa 3.13 ja vetää tähän otteluun kyllä aivan uutta ilmettä. Kyllä ilman muuta. Siinä hän saa kun varkain ton kiekko, se ottaa IFK-puolustaja Rafalskin mailaan tossa ja karkaa siitä. Kyllä, mutta Olli on pelannut ilman muuta hyvin sentteripeliä niin kuin oman pään kautta ja puolustuksen kautta. Ja ehkä tämä koko ketju ei ole kiekollisessa pelissä pystynyt vielä hyökkäyspäässä parhaimpaansa, mutta muuten on kyllä hoitanut leiviskänsä todella mallikkaasti. Timonen, Jokinen. Ja nyt tulee todella rajusti Olli Jokiselle. Elomo. Ja näin lähtee sitten Ilves-pelaaja jäähylle. Siellä Matti Kaipainen ajaa Jokisen selkään tossa ja Jokinen jää tuohon Ilveksen vaihtoehtoon eteen makuulleen. Tästä nyt ei näe Mikakan. Näetkö sinä sieltä, että mitä siellä tapahtuu? Toivottavasti ei mitään vakavaa. Siinä seisovat molemmat joukkueet, kun tässä lähikuvassa Mikko Haapakoski ja siellä näin Olli Jokinen laitaan aika pahan näköisesti. IFK-lääkäri Petri Hedenius on tässä tutkimassa Jokista ja Jokinen ei vielä ainakaan omin avuin ylöspäin. Rafalski. Ruutu. Puolenvaihto Shalonille, joka laukoo ruuhka takaa. Sitten jääpintaan Juan Davis. Olli Jokinen siellä saa vähän mailaa kylkeensä ja jää sinne jäänpintaan. Nyt on toisen kerran Kuopion lahja. Kuopion lahja jäässä. Katsotaan nouseeko toisen kerran. En tiedä oliko Ilves-pelaajan mailla vai toi näyttää vähän tuskaisesti polveaan. Tässä tuo tilanne tulee. Kyllä siinä Ilves-puolustus kyllä avittaa ton tilanteen kehkeytymistä aika voimakkaasti. Jokinen. IFK vaihtaa jäälle. Olli Jokisen ketju Kortelainen, Jokinen, Hurme. Ja Ilveksellä myöskin vaihto kesken. Viitakoski, Mattila, Kaipainen. Viitakoski, IFK lavautumassa 2-1 vastaan tilanne. Olli Jokinen ampuu ratkaisun. Ja siinä on Villaka valmis. Olli Jokinen. Ja me siirrymme suoraan 7 uutisiin ja sen jälkeen palaamme myöhemmin tänne Helsingin jäähalliin. Ajassa 11.17 Olli Jokinen ratkaisee IFK:lle jääkiekko Suomen mestaruuden vuosimallia 1998. Voisiko sanoa, paisti on valmis, uuni auki ja poika kehii. Kyllä Jokinen ottaa kaikkien näiden kolhujen jälkeen, mitä tässä matsissa on tullut. Hän ottaa rohkeasti vastuuta, kuljettaa kiekon sisään ja ampuu Toskalan längistä sisään ja ratkaisee näin IFK:lle Suomen mestaruuden. Olli Jokinen tekee 7. maalinsa ja siitä puolustajan jaloista syntyy tämän ottelun ratkaisu. IFK on voittanut historiansa 6. Suomen mestaruuden.